No niin, terve taas tuloa uudelle huone-esittely. No niin. Siinä on vähän tommosia kaikkia sitten. Siinä. Täällä on kato tätä viivaa. Se menee tuosta tuonne. Täällä on mun valokuvia. Munkin paineet on pakko purkaa. Pistetäänpä vähän pienemmälle, niin ei tuu kopuräittejä. Sohva. Tossa on takki. Täällä on telkkari, pleikkari. Siinä on Suomi ja Ruotsi. Siinä menee tuo nauha. Täällä on mun valokuvia. Täällä on lyöty ruuvimeissän seinästä läpi. Sitten siinä on subbari. On myytävänä. Kaunis peili. Hoi. Sitten on henkselit. Vaikka mekis pöydälle. Noniin. Joo, siinä on ruuveja vielä ja kirves, joka miehellä pitää olla. Aurinkolasit. Tuo televisio. Siis mennyt vähän sen niinku tunteisiin vähän mennyt. Ei sille voi mitään. Sitten tässä on sänky. Tuolla on jotain krässää. Sonttaa. Tässä on sänky. Ihana pikkusiskon tyyny, jolla mä tykkään nukkua. Ja näinhän se on. Ja mikäs täällä muuten olikin? Tätähän mä oon etsinyt. No, löysinhän mä sen vihdoin. Tuossa vähän mainostetaan. Se voisi laittaa kiinnikin. Ja no, tuo on lähdössä perjantaina, tuo suppari tuosta. Se on lähdössä. Saa ehdottaa mitä uutta tänne, että mitä uutta tänne saa niinku pitäis tehdä, että hommataanko lisää lediä tänne. Koska tuolla menee lediviiva, niin sielläkin on vai Funderbaumia niinku tuolla on. Ja tämä lähtee, että pitäisikö mun homma uudet kaiuttimet tähän näin ja isompi akku. Niin pitäisikö tähän tehdä joku soittovehe vai tonne tehdä soittovehe tonne pöydälle ja ehdottakaa, tehdäänkö pelivideoita lisää, eli jos mä pistän kameran vaikka tohon kuvaamaan tuohon näyttöön, niin olisiko se hyvä? Ehdottakaapa.